Tervetuloa tutustumaan energiayhteisöihin ja siihen, miten taloyhtiöt voivat hyödyntää uusiutuvaa energiaa kustannustehokkaasti. Energiayhteisö tarjoaa taloyhtiöille mahdollisuuden tuottaa sähköä itse ja jakaa sen suoraan sekä kiinteistöille että asukkaiden käyttöön. Tämä ei pelkästään vähennä ostosähkön tarvetta, vaan myös pienentää siirtomaksuja. Tässä videossa käymme läpi, mitä energiayhteisö tarkoittaa, miten se käytännössä toimii ja mitä hyötyä siitä on taloyhtiöille ja asukkaille. Lisäksi käymme läpi perustamisvaiheet ja usein kysytyt kysymykset, jotta energiayhteisön aloittaminen olisi mahdollisimman selkeää ja helppoa. Tässä vielä esityksen sisältö pääpiirteittäin. Aloitetaan ihan alkeesta, eli siitä, mikä energiayhteisö oikeastaan on ja miten se toimii. Sen jälkeen siirrytään siihen, että miten se perustetaan taloyhtiössä, mitä tarkoittaa hyvityslaskenta, mitä tarkoittaa netotus, miten DataHub mahdollistaa sähkön jakelun energiayhteisössä ja mitkä ovat energiayhteisön perustamisen päävaiheet ja mitä kysymyksiä siihen liittyen saattaa herätä. Energiayhteisö on taloyhtiön muodostama yhteenliittymä, jonka avulla taloyhtiö voi tuottaa ja käyttää omaa uusiutuvaa energiaa, kuten vaikkapa aurinkosähköä. Tämä mahdollistaa sen, että taloyhtiö voi hyödyntää omaa tuotantoaan ilman siirtomaksuja ja vähentää siten myös riippuvuutta ostosähköstä. Taloyhtiössä tuotettu sähkö ohjataan ensisijaisesti kiinteistön yhteisiin tiloihin, kuten valaistuksen ja hissien käyttöön. Jos sähköä jää yli, se jaetaan sitten asukkaiden käyttöön tai myydään sähköverkkoon. Näin taloyhtiön oma tuotanto pienentää sähkölaskuja sekä kiinteistölle että asukkaille. Netotuksen ansiosta sähkön jakaminen tapahtuu automaattisesti ja sujuvasti ilman, että jokaisen osakkaan tarvitsisi erikseen tehdä toimenpiteitä. Tämä tekee energiayhteisön sitä helpon ja tehokkaan tavan pienentää sähkölaskuja. Sitten hiukan energiayhteisöjen ja lainsäädännön taustaa ja perusteita. EU:n puhtaan energian direktiivi toi mukanaan mahdollisuuden perustaa energiayhteisöjä myös taloyhtiöihin. Suomessa tämä lainsäädäntö astui voimaan 1.1.2023, mikä tarkoittaa, että kaikilla taloyhtiöillä on nyt mahdollisuus perustaa energiayhteisö ilman ylimääräisiä maksuja. Aikaisemmin vain omakotitalot pystyvät hyödyntämään omaa energiatuotantoaan täysimääräisesti. Energiayhteisöjen myötä myös taloyhtiöt voivat tuottaa sähköä yhdessä ja jakaa sen osakkaidensa kesken. Tämä lisää tasa-arvoa energiantuotannossa ja mahdollistaa kustannustehokkaamman ja ympäristöystävällisemmän sähkön käytön. Keskeinen lainsäädännöllinen peruste on valtioneuvoston asetus 767/2021, joka määrittää, että energiayhteisön tuottama sähkö voidaan netottaa asukkaiden ja taloyhtiöiden kulutuksessa suoraan. Tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että tuotettu sähkö vähentää ostosähkön määrää laskussa. Energiayhteisön perustaminen ei kuitenkaan automaattisesti tietenkään tee taloyhtiöstä omavaraista, vaan se vähentää ostosähkön tarvetta. Tosiasiassa omavaraisuus on Suomessa taloyhtiölle aika kaukainen haave. Energiayhteisön perustaminen taloyhtiössä perustuu lainsäädäntöön, joka määrittää selkeästi kaksi eri mallia. Paikallinen energiayhteisö ja aktiivisten asiakkaiden ryhmä. Paikallinen energiayhteisö on taloyhtiön muodostama yhteenliittymä, joka tuottaa, kuluttaa, varastoi ja myy sähköä omille jäsenilleen. Paikallinen energiayhteisö on vapaaehtoinen ja avoin kaikille osakkaille. Tämä tarkoittaa, että kaikki osakkaat voivat osallistua tuotannon hyödyntämiseen tasavertaisesti. Keskeistä paikallisessa energiayhteisössä on myös se, että sähkön mittauksesta vastaa jakeluverkon haltija ja kaikki käyttöpaikat sijaitsevat samalla kiinteistöllä tai samalla liittymällä. Tämä tekee hallinnoinnista selkeää ja läpinäkyvää. Lisäksi tuotantolaitteisto, kuten aurinkopaneelit, sijaitsevat aina samalla liittymällä, jolloin siirtomaksut jäävät pois. Tällöin koko taloyhtiö hyödyntää tuotettua sähköä. Toinen malli on aktiivisten asiakkaiden ryhmä.
Tämä poikkeaa paikallisesta energiayhteisöstä siten, että siinä vain osa osakkaista osallistuu energiatuotantoon. He voivat myydä oman osuutensa suoraan sähköyhtiölle. Aktiivisten asiakkaiden ryhmä toimii lainsäädännön puitteissa samalla tavoin kuin paikallinen energiayhteisö, eli mittauksesta vastaa jakeluverkon haltija ja käyttöpaikat sijaitsevat samalla kiinteistöllä tai liittymällä. Ero tulee kuitenkin siinä, että kaikki eivät ole mukana, ja vain osallistuvat osakkaat saavat tuotetusta sähköstä hyötyä. Energiayhteisön malli voidaan valita taloyhtiön tarpeiden mukaan, ja päätös siitä tehdään yhtiökokouksessa. Näistä kahdesta paikallinen energiayhteisö on varmasti se suoraviivaisempi ja tavanomaisempi vaihtoehto, mutta aktiivisten asiakkaiden ryhmä tuo joustavuutta tiettyihin erityistilanteisiin, jolloin sitäkin voi harkita. Mutta siihen liittyviä haasteita ja riskejä kannattaa arvioida hyvin tarkkaan. No mikä on konkreettinen energiayhteisön tuottama hyöty? Energiayhteisön keskeinen hyöty syntyy hyvityslaskennan kautta. Kun taloyhtiö tuottaa sähköä aurinkopaneeleilla, se tuotettu sähkö netotetaan suoraan taloyhtiön ja asukkaiden kulutuksen kanssa. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että taloyhtiö käyttää ensin itse tuottamansa sähköä esimerkiksi kiinteistövalastukseen, ilmavaihtoon ja yhteisiin tiloihin. Netotuksen ansiosta taloyhtiön ostosähkön tarve pienenee merkittävästi. Käyttöpaikan kulutus vähenee, jolloin sähkölaskut pienenevät. Tämä ei kuitenkaan koske pelkästään taloyhtiön yhteisiä tiloja, vaan myös yksittäisiä asuntoja, jos energiayhteisö on määritelty jakamaan tuotettu sähkö myös asukkaiden käyttöön. Lisäksi energiayhteisön ansiosta siirtomaksut ja sähköverot vähenevät. Tämä johtuu siitä, että sähkö käytetään suoraan kiinteistössä ilman pitkää siirtoa sähköverkossa. Näin jokainen tuotettu kilowattitunti vähentää suoraan taloyhtiön ja asukkaiden sähkölaskua. Hyvityslaskennassa taloyhtiön tuottama energia jaetaan taloyhtiön käyttöpaikoille taloyhtiössä sovitulla jakosuhteella. Tämä jakosuhde voidaan määritellä esimerkiksi huoneiston koon mukaan tai osakkaan maksaman osuuden perusteella. Jakosuhteen jakotapa on täysin taloyhtiön määriteltävissä. Taloyhtiö päättää jakosuhteissa yhtiökokouksessa, jossa osakkaat voivat yhdessä miettiä ja päättää, miten tuotettu sähkö jaetaan reilusti eri asuntojen kesken. Tämä tekee energiayhteisöstä joustavan ja läpinäkyvän tavan hyödyntää omaa sähkön tuotantoa. Kun hyvityslaskenta on tehty, netotus tapahtuu automaattisesti Fingridin datahubin kautta ja vähennys näkyy suoraan kaikkien sähkölaskuissa. Osakkaan ei tarvitse tehdä erillistä mittarointia tai ilmoituksia, vaan kaikki tapahtuu automaattisesti ja reaaliajassa. Tämä tekee energiayhteisön toiminnasta yksinkertaista ja kustannustehokasta. Tässä diassa näemme, miten energiayhteisön tuottama sähkö kulkee taloyhtiössä. Ennen energiayhteisön perustamista aurinkopaneelit on asennettu rakennuksen katolle tai muuhun sopivaan paikkaan ja kytketty taloyhtiön kiinteistösähköön. Tämä tarkoittaa, että valaistus, lämmitys ja esimerkiksi hissin käyttö saavat sähkön suoraan taloyhtiön aurinkopaneeleista. Tämä vähentää ostosähkön tarvetta ja pienentää siirtomaksuja, sillä sähköä ei tarvitse ostaa niin paljon verkosta. Seuraavaksi sähköä jaetaan asukkaiden käyttöön. Asunnoille jaettava sähkön määrä riippuu tosiaan taloyhtiön päätöksestä. Jaetaanko tuotanto tasaisesti esimerkiksi asuinneliöiden mukaan vai valitaanko joku muu jakoperuste? Jos sähköä jää taloyhtiön kiinteistösähkön sekä asuntojen käytön jälkeen yli, se siirtyy liittymispisteen kautta sähköverkkoon ja myydään sähköyhtiöille. Tämä ylijäämäsähkön myynti tuo taloyhtiöille tai osakkaille hieman lisätuloja riippuen valitusta mallista. Kaikki nämä vaiheet tapahtuvat automaattisesti Fingridin datahubin hallinnoimana, eikä osakkaiden taikka hallituksen tarvitse tehdä erillisiä toimenpiteitä. Tietyissä tapauksissa energiayhteisö voidaan liittää tuotantoa käyttäen niin sanottua erillislinjaa.
Tämä tarkoittaa sitä, että aurinkosähkö tai muu tuotanto voikin sijaita taloyhtiön omaan kiinteistön sijaan jossain toisessa kiinteistössä lähistöllä, josta se sitten yhdistetään taloyhtiön sähköverkkoon erillislinjaa pitkin. Erillislinja mahdollistaa suurempien aurinkovoimaloiden hyödyttämisen, sillä siinä ei samalla tavalla enää rajoita taloyhtiön oma käytettävissä oleva kattopinta-ala. Kun sähkö siirretään erillislinjaa pitkin, se kulkee taloyhtiön liittymispisteen kautta, jossa datahubi rekisteröi tuotannon ja kulutuksen. Tämä mahdollistaa sen, että kaikki tuotettu sähkö lasketaan samalla tavalla taloyhtiön osakkaiden ja kiinteistön hyväksi, aivan kuin se olisi tuotettu paikallisesti. Erillislinjan avulla energiayhteisö voi laajentaa tuotantokapasiteettiaan joustavasti ja hyödyntää suurempia aurinkosähköjärjestelmiä. Erillislinjalla toteutettuja energiayhteisöjä ei ole kovinkaan paljon vielä Suomessa. Eräänlainen erityistapaus, mutta se on hyvä muistaa varsinkin sellaisessa taloyhtiössä, joka sijaitsee haja-asutusalueella, missä tämmöistä maa-alaa voi olla enemmänkin. Hyvityslaskenta on yksi keskeisimmistä asioista energiayhteisön toiminnassa. Se tarkoittaa sitä, että taloyhtiön tuottama sähkö jaetaan virtuaalisesti kiinteistön ja asukkaiden käyttöön. Ja tässä meillä on käytännön esimerkki, miten se voi toteutua taloyhtiössä. Tässä esimerkissä meillä on 3 asunnon pieni taloyhtiö ja tällä hetkellä näkyy täältä aurinkovoimalan tuotanto olevan 17 kilowattituntia. Samalla hetkellä taloyhtiön kiinteistösähkökulutus on 7 kilowattituntia, mikä tarkoittaa sitä, että tästä 17 jää jäljelle osakkaille jaettavaksi 10 kilowattituntia. Tämä 10 kilowattituntia sitten jaetaan jokaiselle asukkaalle, jokaisen asuntoon, jokaiselle osakkaalle tämän hyvityslaskennan laskentaperusteiden mukaisesti, eli mitä taloyhtiössä onkin sovittu. Ja tässä tapauksessa jako-osuudet on sellaiset, että asunnoissa 1 ja 2 osuus on 30% ja asunto 3 on todennäköisesti vähän isompi, niin sen osuus on 40%. Ja tämän mukaisesti tämä 10 kilowattituntia sitten jakautuu kuhunkin asuntoon 3, 3 ja 4 kilowattituntia. Ja tämä sitten netotetaan kunkin asunnon sen hetkisen kulutuksen mukaisesti. Ja siitä nähdään, että asunto ykkösestä kulutus on 5 kilowattituntia, ei jää ylijäämää. Asunto kakkosessa kulutus on 4 kilowattituntia, ei jää ylijäämää. Ja asunto kolmosessa kulutus on sillä hetkellä 2 kilowattituntia ja heidän osuus on 4 kilowattituntia. Niin tällöin jää 2 kilowattituntia, mikä menee verkkoon päin myytäväksi. Ja valitusta mallista riippuen joko tämä asunto 3 osakas myy sen suoraan omalla sopimuksellaan energiayhtiölle, jolloin saa hyödyn siitä suoraan itselleen. Tai toisessa mallissa tämä ylijäämä palautuu tänne kiinteistösähköön ja myydään taloyhtiön lukuun. Tässä vielä tarkemmin nämä hyvityslaskennan mallit. SMA ja SMB. Nämä termit tulee suoraan sieltä EU-lainsäädännöstä. Niiden ero on käytännössä vain siinä, että miten ylijäämä sähkö myydään energiayhteisössä. SMA-malli on ehkä hieman yksinkertaisempi. Siinä kaikki ylijäämäsähkö myydään taloyhtiön hyväksi. Eli siis myös se asunnoissa ylijäävä sähkö myydään taloyhtiön hyväksi.
ja hyvitys tulee sitä kautta taloyhtiölle eikä asukkaille suoraan. SMB-mallissa jokainen asukas vastaa itse siitä ylijäämäsähkön myynnistä ja saa sitten itse suoraan ne myyntitulot, mitä siitä ylijäämäsähkön myynnistä tulee. Tämä tietysti tarkoittaa sitä, että jokaisen asukkaan tulee laatia sähkön myyntisopimus jonkun yhtiön kanssa erikseen. Ja nämä voi mutkistaa hiukan sitä taloyhtiöstä riippuen. Käytännössä SMA on varmasti useimmiten suoraviivaisempi malli ja hyvin mitoitettuna, niin sitä ylijäämäsähköä ei valtavasti kuitenkaan myytäväksi jää, että isoista rahoista tässä ei puhuta. Mutta tämä on taloyhtiön itse päätettävissä, miten se toteutetaan. Käytännössä siis hyvitysłaskenta toimii siten, että kun taloyhtiössä tuotetaan sähköä, datahubi laskee automaattisesti paljonko kuuluu kullekin asukkaalle. Ja sen jälkeen datahubi katsoo, että jääkö mahdollista ylijäämää sen asukkaan kulutuksen jälkeen. Ja jos ylijäämää jää, niin ylijäämä myydään sitten tämän valitun mallin joko SMA tai SMB:n avulla. Ja netotus tapahtuu aivan automaattisesti sähkölaskuilla. Asukkaat näkevät vain kerran kuussa sitten sen hyödyn omalla laskullaan. Tuossa tulikin mainittua datahubi jo muutamaan kertaan, mutta mikä se datahubi oikeastaan on? Datahub on keskeinen järjestelmä energiayhteisön toiminnassa. Se on Fingridin eli Suomen kantaverkkoyhtiön ylläpitämä keskitetty tiedonvaihtojärjestelmä, joka kerää tietoa kaikilta Suomen sähkön käyttöpaikoilta. Datahubi mahdollistaa sen, että tuotettu sähkö jaetaan osakkaiden kesken automaattisesti hyvityslaskennan perusteella. Kun taloyhtiö tuottaa sähköä, datahubi tallentaa sen tuotantotiedon ja varmistaa, että netotus tapahtuu oikein. Tämä tarkoittaa sitä, että jokainen osakas saa oman osuutensa hyvityksestä suoraan sähkölaskulleen. Datahub myös varmistaa, että ylijäämäsähkö, joka myydään verkkoon, rekisteröidään oikealle osakkaalle tai taloyhtiölle. Tämä automatisointi tekee energiayhteisön hallinnasta helppoa ja läpinäkyvää, sillä kaikki tiedot ovat saatavilla reaaliaikaisesti ja virheettömästi. Ja parasta tässä on se, että Datahubin käyttö on taloyhtiöille ja asukkaille täysin maksutonta. Käydään sitten vielä läpi energiayhteisön perustamisen vaiheet. Energiayhteisön perustaminen taloyhtiössä on aika selkeä ja vaiheittain etenevä prosessi. Ensimmäinen askel on päätöksen tekeminen yhtiökokouksessa. Taloyhtiön osakkaat päättävät, haluavatko he perustaa energiayhteisön ja miten tuotettu sähkö jaetaan asukkaiden kesken. Päätös voidaan tehdä joko enemmistöpäätöksellä tai määräenemmistöllä, riippuen siitä, millaisia muutoksia taloyhtiössä tarvitaan. Sitten kun päätös on tehty, seuraava vaihe on rekisteröinti verkkoyhtiölle ja datahubiin. Verkkoyhtiölle ilmoitetaan, että taloyhtiö toimii nyt energiayhteisönä ja samalla ilmoitetaan myös jako-osuudet, joiden perusteella tuotettu sähkö jaetaan asukkaille ja kiinteistöille. Tämä rekisteröinti tulee tehdä vähintään 14 vuorokautta ennen hyvityslaskennan aloitusta. Kolmas vaihe on sopimuksen tekeminen sähkömyyjän kanssa. Tässä vaiheessa päätetään, miten mahdollinen ylijäämäsähkö myydään. Jos taloyhtiö käyttää SMA-mallia, taloyhtiö hoitaa myynnin yhteisesti. Jos kyseessä on SMB-malli, jokainen osakas voi tehdä oman sopimuksen valitsemansa sähköyhtiön kanssa. Viimeinen vaihe on hyvityslaskennan aloitus. Kun energiayhteisö on rekisteröity ja sopimukset on tehty, netotus alkaa näkyä osakkaiden ja taloyhtiöiden sähkölaskuissa automaattisesti. Näin tuotettu sähkö vähentää ostosähkön tarvetta ja tuo säästöjä suoraan laskuun. Energiayhteisön perustamiseen liittyy usein samoja kysymyksiä, joita taloyhtiöt ja asukkaat esittävät. Ensimmäinen kysymys on usein se,
että miten energiayhteisö käytännössä perustetaan. No, kuten nyt tämän videon pohjalta jo tiedättekin, tämä tapahtuu yhtiökokouksessa, missä päätetään yhteisön perustamisesta ja jaettavan sähkön määrästä. Toinen kysymys liittyy siihen, voiko uusi asukas liittyä automaattisesti energiayhteisöön. Jos kyseessä on paikallinen energiayhteisö, uusi asukas liittyykin automaattisesti yhteisöön, koska hänen asuntonsa kuuluu taloyhtiön virtuaalimittaroinnin piiriin. Myös laskutukseen liittyy usein kysymyksiä. Hyvityslaskenta tapahtuu automaattisesti datahubin kautta ja asukas näkee oman osuutensa hyvityksestä suoraan sähkölaskullaan. Tämä vähentää ostosähkön tarvetta ja pienentää sitä loppulaskua. Mittarointiin liittyen kysytään myös, tarvitseeko vanhoja sähkömittareita nyt asunnoissa vaihtaa? Vastaus on ei. Energiayhteisön jakelu ja netutus hoidetaan virtuaalisesti datahubin kautta, joten uudet mittarit eivät ole tarpeen. Lopuksi, jos energiayhteisö päätetään jostain syystä lopettaa, se tapahtuu yhtiökokouksen päätöksellä. Verkkoyhtiölle tehdään ilmoitus ja datahub poistaa energiayhteisön jakoperiaatteen tiedoistaan. Ja tämä palauttaa taloyhtiön normaaliksi sähkönkäyttäjäksi ilman netotusta. No vedetäänpä sitten vähän yhteen. Energiayhteisön perustaminen taloyhtiöön tuo monia hyötyjä sekä asukkaille että taloyhtiöille. Ensinnäkin tuotettu sähkö vähentää merkittävästi ostosähkön tarvetta. Tämä tarkoittaa suoraan pienempiä sähkölaskuja ja vähentyneitä siirtomaksuja. Toiseksi energiayhteisö parantaa taloyhtiön energiaturvallisuutta ja paikallista tuotantoa. Aurinkopaneelien avulla sähköä voidaan tuottaa omassa kiinteistössä ja se käyttää heti paikallisesti ilman pitkiä siirtoja. Tämä vähentää siirtohäviöitä ja kasvattaa taloyhtiön energiatehokkuutta. Kolmanneksi, energiayhteisön avulla taloyhtiö voi myydä ylijäämäsähköä, jolloin siitä saadaan lisätuloja. Tämä on taloudellisesti kannattavaa, koska tuotanto voidaan optimoida kiinteistön kulutuksen mukaan. Lopuksi energiayhteisö on ympäristöystävällinen ratkaisu. Aurinkosähkön tuottaminen vähentää hiilidioksidipäästöjä ja edistää vihreää siirtymää. Tämä tekee sinun taloyhtiöstäsi kestävän ja vastuullisen energiatuottajan. Nyt on oikea aika aloittaa säästäminen ja paikallisen uusiutuvan energian hyödyntäminen. Energiayhteisön perustaminen ei tosiaan vaadi suuria toimenpiteitä, mutta sen hyödyt voivat olla aika merkittäviä. Taloyhtiön sähkölaskut pienenevät, ympäristökuorma vähenee ja paikallista energiatuotantoa voidaan lisätä yhdessä tehokkaasti. Jos taloyhtiönne on kiinnostunut energiayhteisön perustamisesta, ensimmäinen askel on käynnistää keskustelu yhtiökokouksessa. Päätös energiayhteisön perustamisesta mahdollistaa paikallisen energiatuotannon hyödyntämisen ja pienentää sähkökuluja jokaiselle osakkaalle. Yhdessä kohti kestävää tulevaisuutta. Nyt on oikea hetki toimia. Jos haluat saada lisää tietoa energiayhteisön perustamisesta, niin hyvä lähde on taloyhtiöiden energiamurroshankkeessa tuotettu taloyhtiöiden aurinkosähköopas, joka on vapaasti saatavilla. Linkki on siinä alla. Lisäksi Datahubista voi lukea lisää Fingridin verkkosivuilta. Ja tietysti kannattaa myös tutustua oman sähköverkkoyhtiön nettisivuihin, joka on hyvä tietolähde energiayhteisön perustamiseen liittyen.